Vastustaja tekninen, taitava pelisilmä, ei tässä muuta. Husulla on kova pää, mutta mä uskon, että mulla on ihan pikkusen kovemmin. Se taitaa riittää. Prässäämällä, lyöneen, clincheen tai kaikki mitä on. Uskon, että etäisyyden hallinnalla päästään aika pitkälle tuossa ottelussa. Aggressiivisuus. Nopeutta ja kestävyyttä pitäisi omina vahvuuksina. Maltillisuus. Ollaan valmentajan kanssa keskitytty mun nyrkkeilyyn sekä pystypainiin pääsääntöisesti. Dave Goggins. Se on aika paljon sanottu, että joku on esikuva, mutta pitäisin tai nyrkkeilystä omaa valmentajaa mun esikuvana ja sitten myös oma isä.